Hei hei! Mä päätin tehdä tällaisen videosarjan, kun olen saanut tämmöisen todella pitkän sähköpostin taas kysymyksiä mun elämäntavasta ja muutenkin tästä korkeahiilihydraattisesta vegaanisesta ruokavaliosta. Ja mä päätin tehdä sitä videon, että siitä voi monet muutkin hyötyä kuin vain tämä ihminen, joka on kysynyt näitä kysymyksiä. Eli hän kysyy, että juonko minä koskaan alkoholia? En. Mä en juo enää. Mä en ole juonut nyt 2,5 vuoteen. Silloin kun mä aloitin tämän high carb low fat ruokavalion, niin silloin se jäi pois. Koska mun ei vaan ole enää tehnyt mieli. Ja oikeastaan sit se ajatuskin siitä, että mulla olisi krapula seuraavana päivänä ja se huono olo, niin se ei ole niin kuin motivoi mua olemaan juomatta. Plus sitten se ajatus siitä juomisesta, että miten se niin kuin myrkyttää mun vartaloa ja mun elimistöä. Ja miten se kuormittaa esimerkiksi maksaa, pysäyttää rasvan polton. Siinä on niin paljon haitallista sellaisia niin kuin epäterveellisiä vaikutuksia, mitä mä en halua itseeni. Ja sitten toisekseen mä oon huomannut, että mun ei vaan tee mieli eikä mä halua enää. Mä haluan olla se, mikä mä oon ilman sitä alkoholia ja mä haluan niin saada elämästä kaiken aitona itsenäni, enkä jonkun aineen vaikutuksen alaisena. Mulla ei ole mitään tarvetta turruttaa niin itteeni tai mun tunteita tai jotenkin niin kuin ottaa jotain rohkaisuryyppyjä tai jotenkin niin kuin juoda itteeni mukavaksi. Et mä oon se, mikä mä oon, semmoinen kuin mä oon, ilman sitä alkoholia. Se on vaan jotenkin niin vahvasti nyt tullut vielä, jotenkin mitä enemmän sitä aikaa menee, niin sitä enemmän mulla on semmoinen olo, että mä en halua juoda alkoholia. Ja vielä vähemmän mä niin kuin enemmän, tai mitä enemmän aikaa menee, niin sitä vähemmän mä viihdyn ihmisten kanssa, jotka juo alkoholia. Tai mä pystyn olemaan, mä pystyn niin kuin hetken olemaan ja mä oon oppinut olemaan ihmisten kanssa, jotka juo ja niin kuin sillä tavalla kuin mä oon. Mutta en mä välttämättä ihan hirveän mielellään oo sellaisten ihmisten kanssa. Ja totta kai mulla on esimerkiksi jouluna mä maistoin punaviiniä, kun me oltiin saatu pullo punaviiniä. Ja sit mä kutsuin mun veljen syömään ja mä päätin, että mä maistan sitä. Mä otan lasiin itselleni ja mä maistan sitä, että miltä se maistuu. Ja mä maistoin sitä viiniä, mutta se oli vaan ihan hirveetä. Ja sit mulla on vaan jotenkin se tullut niin suureksi esteeksi. Että kai mä oon vaan sit niin terveysintoilija hippi, että mä en vaan halua sitä niin kuin juoda. Mä muistan, kuinka mä oon joskus nauttinut punaviinistä tosi paljon, varsinkin siitä ensimmäisestä ihanasta kulauksesta, kun se lämmittää ruokatorvea ja vatsalaukkua ja siitä tulee sellainen ihana lämmin olo. Mutta en mä saanut sitä enää siitä, enkä mä jotenkin kaipaakaan sitä sit enää, varsinkaan sitten nyt kun mä kokeilin. Ja sit mä saatan joskus maistaa Miikalta vähän lonkeroa, mutta ei sekään oikeastaan ole enää juonut sitä. Et joskus saunassa se juo ja sit mä otan huikan, koska se on vaan makeeta, semmoista niin kuin virkistävää. Yhtä hyvin mä voisin juoda vaikka niin kuin inkivääriolutta, tämmöistä alkoholia tai jotain limua, mutta en mä oikeastaan niistäkään kauheasti tikkaile enää. En tarvitse alkoholia enää. Haluan elää ilman alkoholia ja täysillä. Alkoholi hidastaa ja ei, se peittää sitä aitoa olemusta. Se tekee ihmisistä jotain muuta, mitä ne on oikeasti. Se on mun mielipide ja mun oma kokemus. Semmonen vastaus tähän kysymykseen. Nähdään seuraavassa videossa. Kiva kun katsoit. Ja paina tykkää, jos tykkäsit. Ja voit myöskin tilata mun kanavan, jos sua kiinnostaa tämmöiset terveelliset elämäntavat ja veganismi, korkeahiilarinen veganismi.
Moi moi!